Tällä videolla asennetaan Commodore 64 VICE-emulaattori Windows 11 koneeseen. VICE löytyy hakemalla esimerkiksi VICE C64 Googlella. Ja ainakin tässä tapauksessa ensimmäiseksi tuli vice-emu.sourceforge.io, josta tämä kyseinen emulaattori löytyy. Sivulla on ensin yleistä tietoa VICE-emulaattorista ja Windows-lataus löytyy tästä. Suosituksena on käyttää GTK3-versiota SDR2-version sijaan ja 64-bittinen GTK3 VICE 3.9 versio, joka tätä videota tehdessä on tuoreen versio. Löytyy tästä linkistä. Lataus lähtee pienen odottelun jälkeen käyntiin. Lataus onnistui. Avataan tiedosto. Suljetaan tuolta toi selainauto pyörimästä. Kyseinen zip-tiedosto on eli tämä GTK purettu hakemisto, jossa siis on kaikki emulaattorin osat. Kannattaa ehkä kopioida jonnekin omaan hakemistoon. Tällainen pin-hakemisto, jonne voi laittaa erilaisia ohjelmia. Tässä hakemistosta löytyy edelleen pin-hakemisto ja sieltä X64SCX tiedosto, jonka käynnistämällä käynnistetään Commodore 64 emulaattori. Windows yrittää estää tiedoston käynnistämisen, mutta voidaan nyt tässä tapauksessa luottaa tähän tiedostoon ja suorittaa se joka tapauksessa. Ja Commodore 64 emulaattori lähtee käyntiin. Tehdään vielä pieni testiohjelma. Ajetaan se. Kaikki näyttää toimivan.